Hyvää päivää jälleen kerran. Se on Joona täällä pelaamassa The Legend of Zelda Echoes of Wisdomia. Ihan sairaan kiva peli, hurmaava sellainen. Ja jatketaan siitä, mihin jäätiin. Me tutustuttiin viimeksi Impan veljeen. Ja se kertoo, että se pystyy vahvistamaan meidän miekkaa. Joten mä oon totta kai kiinnostunut siitä, että kuinka tää mahdollisesti tapahtuu. Blue Crystals. Niin näitä mitä me saatiin. Eli näiden avulla me voidaan jotenkin vahvistaa tätä meidän miekkakeissiämme. Tässä pelissä tosiaan päähenkilönä Zelda, ei Link, kuten yleensä Legend of Zelda-peleissä. Ja sehän on oikein hauskaa vaihtelua. See that machine in the corner. I designed it to enchant the sword. Looking at the sword, it seems like it's lost some of its power. But once we enchant it, it will be back to its original state. You should give it a try. All you'd need to do is bring me some might crystals. All right. No tehdäänpä se nyt. Ei itässä tarvi mitään tollasiin. Katsotaan mieluummin tätä. Voitais energiaa määrää vähän parantaa, koska se on ainoa mihin meillä on tilaa ja varaa tällä hetkellä. Elikkä 5 tollasta energiahommaa. Ja se tekee meidän miekasta aavistuksen paremman. Tai siis kristallihomma. Level 2. Ja se nostaa tuota mittaria, että me voidaan olla pidempään tuossa Link-muodossa. What do you want to enchant? Enää ei mitään. Koska maksaa noita kristalleja vähän turhan liikaa. Tsekataas mitä täällä alakerrassa on. Alakerrassa ei taida olla mitään mielenkiintoista. Ai me voidaan lukea. Okei. Okei, täällä vähän flavoria olisi liittyen muun muassa noihin kristalleihin. Joo, opetetaan lukeminen. Me ei tultu tänään lukemaan. Oi että, kun saataisiin tuollaiset pommit messiin, niin se olisikin kiva. Siellä olisi ollut jousipyssyä ja kaikkea muutakin. Me oltaisiin voitu nyysiä niin paljon asioita meidän avuksi. Mut joo, täällä onkin nyt useampi paikka, mihin pääsis menemään. Pitäisikö meidän ekana lähteä esimerkiksi tuota päin? Se on ainakin niin lähellä, että voitaisiin sinne lähteä etsimään. Tässä oli viimeksi vielä rifti edessä, eli täällä on täysin uusia paikkoja, missä ei olla vielä oltu. You can now warp here using the map. Kiitos, kiitos. Joten mennään katsomaan, mitä täältä löytyy. Ja tässä oli viimeksi sitä riftiä, se ukkeli tässä oli panikoimassa. Okei, eli nyt hahmotetaan vähän, että mitä täällä on tapahtunut. Hei, kattokaa! Wanted, Princess Zelda, if sighted, sent word to the King of Hyrule. Kattokaa, miten kaunis kuva meistä. Mahtava. Okei, ja täällähän onkin sitten saman tien vähän meihemiä. Possuja ja kaikkea. Nyt tää maailma on niinku avautunut meille oikein kunnolla. Ja siellä näkyy oleva heartpiece. Ja tuolla on itse asiassa... Tuommoista hämähäkkää meillä ei ookaan. Pitäisikö mä yrittää tappaa se? Matomatalat, hoitakaa homma jälleen kerran kotiin. Oo, ehkä sinä. Lyö niitä. Oi, oi, oi. Sieltä tuli 1000 oktopusi. Kravatula Echo. Kiitoksia. Ja nyt me tuhotaan kyllä sinut jollain. Oletan, että ainoastaan lepakot pääsee järkevästi sinuun, kun sä oot siellä vedessä. Nice. Sitten. Päästäänkö me tänne? Päästään. Jos me tiputetaan sun päälle täältä tää piikki. Nice, hyvä. Sitten lähdetään selvittämään, päästäisikö me tuonne. Kyllähän meidän täytyy tuona jotenkin päästä kiipeämään. Jos me laitetaan tuohon pöytä ja sit muutetaan tuohon laatikko. Näin. Sitten tuohon taas laatikko, niin näin. Hyvä. Ja mikäs tää on? 10 portions of rock salt. Okei. Okay. Silläkin jotain
merkitystä jossain kohtaa lienee, mutta ei kyllä vielä tuu mieleen, että mitä sillä tehtäisi. Sitten katsotaanpa sitä karttaa, niin tuonne vasemmalle päin me halutaan lähteä menemään. Mutta tutkitaan totta kai samalla aina vähän sitä mukaan, että mitä muuta täältä löytyy. Mikäs esimerkiksi täällä on ongelmana? This is the shortcut back to the ranch. Who's the prankster that blocked it off? I hope you're not planning to go this way. The road's blocked. I might consider taking another road, but that feels like admitting defeat. Eiks me saada vaan siirrettyä nää tälle? Juu. Saadaan. Jos me nyt jutellaan sulle. Noniin. Huh? Jep, näin me tehtiin. Tämä oli tällainen hyvin mini-mini haaste. Saatiin autettua pulassa olevaa kyläläistä. Ah, se oli ihan sidequesti. Niin. Okei, ja... Hetkinen. Eiku niin, tuohan me otettiin. Mä olin heti silleen, mitäs siellä? Okei, elikkä täällä näyttäisi olevan se suunta, minne meidän täytyy mennä. Mikäs sieltä tulee? Otappa lepakoista. Tappakaa se. Noi. Tule alas luokseni. Opittiin lintu. Se näytti ainakin, että se olisi aavistuksen sähäkämpi kuin noi meidän hitaat lepakot. No niin, ja tännehän me päästään ihan helposti pomppimaan ja trampoliinin kerran voidaan sitten lähteä selvittelemään tätä. Voitaisiin ottaa toi lintu kokeiluun. Näytäpäs sille. Oho! Siitä lensi aivan sikana äsken näitä rupeita. Haloo, miksei mun lintu tee sille mitään? Noi, hyvä. Sitten katsotaan, meidänhän pitäisi tännekin ylös päästä toki. Tuohon laatikko. Töksistä ja töksistä. Oo! Todellakin näitä lisää. Näiden avulla saadaan sitten parannettua sitä miekkaa, kuten opittiin jo aiemmin. Onko täällä jotain muuta mielenkiintoista, kun me päästiin tänne ylös? Siellä on lintuja vaan. Siellä näkyy olevan kunnon meiningit. Joo. Ja olisiko me päästään niinku... Tuntuu, että me ollaan niinku yli rajojen seikkailemassa. Tuo ei näe meitä, joten meillä on mahdollisuus saada tehtyä sille jotain. Sinun kanssakumppanisi käyvät kimppuun. Kestäviä ne ainakin on. Hyppelä sinä hengiltä siitä. Hyvä. Vielä vaan, jatkakaa. Aa, niin ne kerää myös noita rupeita. Aivan. Hauskaa. Okei, otetaan täältä sitten. Rupeet, mitä on saatavilla. Joo, ne kerää tosissaan noita rupeita. Eli ne on niinku harakoita tai sellaisia. Oo. Tuo arkkuhan me halutaan. Jos me rakennetaan esimerkiksi... Tehdäänpä niin, että laitetaan tähän trampoliini. Ja sitten... Sängyistä jälleen kerran lähdetään tekemään. Ah! Hei, kattokaa! Me voidaan tosiaan nukkua kenellä sängyillä. En kestä, hauskaa. Sieltä saatiin muutama rupea, mutta tuolla oli jotain, mikä herätti mun kiinnostukseni. Tuossa on kivi. Ja se on niin epäilyttävän näköinen, että meidän täytyy tutkia asiaa tarkemmin. Eli jos me laitetaan... Tai otetaanpas pois nämä. Otetaan tähän laatikko. Ja tohon laatikko. Ja tohon vielä kerran laatikko.
Haha. Ihanaa, mä tykkään näistä kristalleista. Vaikutti nimittäin tosi kätevältä se, että saadaan parannettua niitä. Paljon täällä on lintuja kyllä. Hei, toihan me halutaan. Mhm. Joo, elikkä mennäänkö me nyt sitten tuota violettia mätää päin, mikä tuolla vasemmalla on? You can now warp here using the map. Joo. Mä yleensä vihaan aina peleissä tällaisia aavikoita. Mut vaikuttaa siltä, että meillä ei nyt ole vaihtoehtoja. Tai meillä on myös oikea ylhäällä vaihtoehto, mutta kyllä me varmaan Gerudo deserttiin halutaan vähän tutkimaan. On täällä vähän sivistystäkin kuitenkin. Tylili. Mitäs? I'm sure there's a rift we can get into somewhere around here. But this desert seems really big. I wonder where we should start looking. I guess for now we could check around the area with the biggest rift. Joo, tehdäänpäs niin. Ja tutkitaan ylipäätään samalla, että mitä täältä aavikolta löytyy. Täällä on selviä portaita jätetty. Halutaanko me mennä tutkimaan tänne? Onko täällä? Täällä on. No katsotaas. Siellä on tällainen armadillo taas. Lähetetään linnut sen kimppuun täältä ylhäältä. Näyttäkää sille. Okei, me ei haluta tuonne mennä silloin, kun se tekee tuota pyörimishommaansa. Come on, linnut. Nyt, iskekää siihen. Olisikohan se vähän kyvykkäämpi, jos me nakataan tää sinne. Käypä lyömään sitä. Hyvä. Joo, vaikuttaa, että se on immuuni sille. Noi. Ai niin, tää on erilainen armadillo nyt kuin se toinen. Ah, tää on karomadillo level 2. Jaa, no se selittääkin. Sä olit hyvä, joten mä oon vaan sun takana, niin sä voit hoitaa tää homma. Käy pätkimässä niitä, pyydän. Oikeesti tää on niin MVP tää äijä. Noni, sit vaan pätkäsit sitä. Ja me itse voidaan tehdä myös vielä piikkipalloja tänne. Tai ainakin toi yksi. Hyvä. Oi, näittekö, piikkipallosta oli hyötyä. Sitten on sinun vuorosi. Vähän nopeammat refleksit, kun sillä olisi tai vähemmän tota kamaa päällä, niin... Lyö! Mähän voidaan muuten myös heittää sua, joten nyt lyö sitä. Just näin, tiimityöskentelyä. Minä nakkaasut sen luokseen ja sinä lyö. Lyö! Lyö vielä kerran! Ja lyö sitä! Nice. Ja sieltä saadaan aarearkku. Ihanaa. Okei, me rakastetaan tätä äijä. Sitten katsotaas, onko siellä rupeita. Aha, kaktusta. 10 chili-kaktusta. Tai chilly-kaktus, ei ollutkaan chiliä. Okei, lähdetäänpä sitten ulos täällä. Lähdetään tutkimaan, mitä muuta hauskaa täältä löytyy. Mikä ikinä oletkaan, niin en pidä sinusta! Ota piikkipallo, ota toinenkin. Saat nyt 3-2 hinnalla. Noniin. Hyvä. Kiitoksia teille. Opittiin skorpiooni. Sehän näytti ihan kätevältä. Kätevältä vastustajalta. Voidaan hyödyntää itsekin sitä. Ja löytyykö täältä kenties rupeita? Jep, 20. Ja sen alla ei ollut mitään. Otetaan trampoliinia ja tsekataan, mitä tuolla ylhäällä olisi. Voidaan katsoa vieläkin ylemmäs. Pääseekö tonne menemään? Ei pääse.
näyttää tavallaan niin kuin pitäisi päästä. Ja täällä on nyt tällainen rifti-homma selvästi. Katsotaanpa vähän karttaa. Okei, tää ei ole nyt se iso rifti, vaan se on tämmönen pienempi rifti-mesta. Katsotaan ihan loppuasti täältä. Kala aavikolla. Kiinnostava luonnonilmiö. Joo, jatketaan vaan tälleen selaamista. Oo, ihanaa, ihanaa. Otan aina vastaan nää. Oliko täällä alhaalla mitään? Ja nyt mennään kuitenkin alas, mä ajattelin, että ei haluttais mennä. Voitais kokeilla tätä skorpioneja. Ehkä ne vois olla täällä aavikolla optimaalisimmat taistelijat. Joo. Aivan, tää on niitten tapa taistella. Vielä muutama isku. On varma, että se pitäisi kuolla sitten. Nice. Okei, aavikkokalat näytti tässä myös ihan hyödyllisiltä. Etenkin jos niille antaa suoraan sen targetin, mihin ne menee. Niin, saattaa olla kätsy. Okei, sitten lähdetään vaan tutkimaan tätä. Me nähtiin siitä teaserista, että täällä oli joku kaupungin kaltainen. Onko se nyt tässä sitten? Ousis. Katsotaan, mitä täältä löytyy. Niin, no tuolla vasemmalla kaukana näkyy tuollainen palatsi, joten sehän voi olla kans sellainen ihan järkevä tsekata. Mut katsotaan, mitä täällä on. It's not every day I see another Hylian in Gerudo Desert. If you're wondering about that tent, there's a Gerudo researching something or other in there. Okei. Okay. I'm sure she could use a hand, if you felt inclined. Might help take your mind off all the rifts. No joo, epäilemättä. Terve, ystävät. That cloak. Oh, apologies for my intensity. You reminded me of something. Ah, no nähny linkin. At the time a swordsman wearing a very similar cloak rescued me. He took out wave after wave of monsters as they swarmed from the... Oh, ihanaa. Kaikki tietää, että Linkki on hyvä tyyppi. Ja oliko sulla sama juttu? No okei, se vaan kertoo, että jos ollaan hukassa, niin sit kannattaa sitä karttaa katella. Where could they be? Hei, tolla on tehtävä. Mut mä haluan ottaa ton aarearku ensin. Ja sielläkin on kaktusta. Ja nyt voidaan ottaa tehtävä sulta vastaan. Where? Facette doesn't know and she's the chief guide. So where are they? Oh, just mutterin to myself. Mutteri. Noin se varmasti sanotaan, joo. Mutta hänellä on nyt selvästi joku kadoksissa. In your travels, have you ever seen tiles that can fly through the air? No en oo epäilemättä nähnyt. According to my boss research, ancient Gerudo used them to chase off unwelcome guests. I've been scouring the desert in search of these tiles, but so far, nothing. Maybe you'll have better luck, though. If you find one, could you bring it to me? No, mutta aivan ehdottomasti. Ah, typerä kala. Haluat ehkä kuolla. Joko nää tyypitkin on täällä ihan ihmeessä ja hädissä, että mikä juttu tää. Osaatteko te tappaa sen kohteen? Musta tuntuu, että te ette niinku lainkaan mitään just nyt. Mut joo, pelottaako nää sua? Otetaan ne pois. Jutellaanko nyt? Hey there, I'm a business scrub. Welcome to my branch of the smoothie shop. This is a place where you can craft your own freezing taste but pleasing smoothies. The process is simple. You pick two ingredients. Ah, okei, okay, eli me otetaan kaksi raaka-ainetta. Joo, yes please. Aivan. Elikkä tähän me nyt hyödynnetään. Jos me otetaan esimerkiksi... otetaan vaikka tällainen kombo. Se maksaa 10 rupeeta. You got it. Some of this, some of that, mix all up with a teensy pinch of all righty. Ja se tekee meille smoothien. You got a cactus smoothie. Ja tsekataan, sen avulla me saadaan fireproof ja kaksi sydäntä. Okei. Okay. Se on hyödyllistä. Eli käytännössä tää on niinku Breath of the Wildissa ja Tears of the Kingdomissa kokkaaminen.
Okei. Avatkaa vaan marketteja. Näitä tulee varmaan nyt olemaan sitten vähän joka paikassa ja me voidaan siellä sitten aina hoidella näitä. Come up with 10 recipes out of ingredients from your travels and we should be in good shape. Okei. Kuulostaa hyvältä. Pitäisikö meidän tehdä lisää smoothieita? Se kuulosti siltä, että meidän kannattaa kyllä tehdä sitä. Esimerkiksi jos me laitetaan, otetaan 2 refreshing grapeia. Tähän tällaiset ihan yksinkertaiset kompot tähän alkuun. Some of this, some of that, mix it all up with a tiny pinch of all right. Your smoothie. Grape-mehua. Ja katsotaan. Oo, sillä saa täydet elämät. Okei. Okay. Otetaan 2 omenaa. Ihan vaan omenamehun nykäiset meille, niin kiinnostaa nähdä, että minkälaiset statsit sillä taas on. Ainoastaan 2 sydäntä. Okei, eli kreipit on antanut tähän asti eniten sydämiä. Okei. No eihän me ainoastaan voista voida tehdä, mutta jos me laitetaan esimerkiksi voita ja kaktusta, niin minkälainen smoothie siitä saataisiin aikaan? Tää on aika kiva tää mini smoothie homma. Kattokaas tuota. Mä en nyt kattonut siitä näitä statseja. Ei haittaa, otetaan seuraavaksi rock salttia ja 1 kreippi. Niin Y:llä me voidaan katsoa reseptejä kohta. Tehänpäs se ihan pian. Otetaan vielä tää. Nice. Kattokaas tuota. Oho, tosta saa jopa 7 herran tähän. Okei, minkä sellainen kombo sitten tehdään? Mitäs me otetaan 1 rock saltti ja 1 floral nektari. Tehdään kaikki erilaiset smoothie-kombot ja katsotaan, että päästäänkö me lähelle sitä 10, mitä se mainosti. Ai, se ei ollut hyvä. Unfortunate smoothie. Okei. Elikkä tässä voi myös epäonnistua. Mä ajattelin, että sä voit ihan mitä tahansa sekoitella. Okei, no otetaan floral nektar ja elektroapple. Katsotaan, mitä se sitten duunaa meille. No se näyttää jo vähän paremmalta. Mixed apple smoothie. Ja toi unfortunate smoothie. Ja onko nyt aina... Joo, sillä näkyy sitten, että mitkä me ollaan jo tehty. Okei, no tätä meillä ei vielä ole. Elikkä tehdään nyt vaan nämä erilaiset kombinaatiot. Niin me päästään lähelle sitä 10 erilaista. Enpä ajatellut, että tästä tulisi tällainen smoothie-jakso. Me ei olla vielä nähty, mitä tulee voista ja omenasta. Joten tehdään nyt tosissaan vaan kaikki. Tämä menee hirveästi rupeita, mutta ei se haittaa, eiköhän rupeita nyt tule joka puolella vastaan. Sieltä kiitoksia. Sitten jälleen kerran erilaista voi ja pressing grapes. Ja ehkä toi voi ei sitten mene esimerkiksi Roxaltian tuon floral nektarin kanssa, koska ne on enemmän sellaisia lisukkeita, jotka tarvii sitten jonkun hedelmän tyylin mukaansa. Sen takia meillä meni se 1 pieleen. Mutta nyt tehdään tällaisia niin kuin järkeviä smoothieita. Ja sitten, nyt me ollaan tällä tehty kaikki. Paitsi että 2 floral nektaria, mutta siitä ei voi tulla kyllä kovin hyvä. Mutta sen sijaan, jos me sekoitetaan vielä rock salttia omenan ja kaktuksen kanssa, niin siitä meidän pitäisi saada ihan hyvät smoothieet aikaiseksi. Mä ihan tykkään tässä smoothie-systeemistä. Silleen... Onhan tää aika hyvin yksinkertainen systeemi, mutta ihan toimiva ja silleen ihan hauska. Jukkarit. Mä en ehkä uskalla enempää tehdä sekoituksia esimerkiksi voi ja voi. Se ei voi olla hyvä smoothie. Ihanaa. Joo. Ai, kattokaa, tästä saa vaan niinku energiaa lisää. Kiva. Now, if I'm not mistaken, 2, 4, 6, 10. That's it. You made all the recipes we asked for. With that many items on the menu, every customer will find something to like.
Here's your reward for helping expand the shop's milk. Jälleen kerran sankari tekee itse kaiken, ette tee mitään. This special spyglass makes smoothie ingredients and monster stones appear a little more often when you break objects or defeat monsters. Now that we have experienced the cool mouthfeel of success, I want to expand our menu again. Okei, 20 uutta reseptiä seuraavaksi olisi toiveena. Hauskaa, hauskaa. Okei, ja nythän me halutaan ekuipata se. You can't wear more accessories right now. Okei, ei sitten. No, otetaan se käyttöön kuitenkin, se ehkä kuulosti aika kivalta. Sen avulla saadaan ainakin sit enemmän laajennettua tätä meidän smoothie-bisnestä. Paniikki tulee. Kalat! Kalat olitte hyödyttömiä. Mieluummin esimerkiksi piikkipallo, mihin te voitte törmätä. Just näin. Ota siitä. Ota lisää piikkipalloja. Se ei näköjään satuta meitä. Se ainoastaan syöksyy meihin tolleen. Tornado äijä. Hei, mehän saatiin se sidequesti sieltä. Tolta äijältä. Missä meidän questit on? Oliko se miinuksesta? Täällä on sidequest. The Flying Tile. Joo, mark on the map. Ja me ei ilmeisesti nähdä varsinaisesti kartalta, että minne meidän pitää mennä tekemään se. Okei, elikkä jos meillä sattuu vaan tulemaan lentävää laattaa vastaan, niin sit muistetaan, että toi äijä liittyy siihen. Joo, tässä on täydellinen muuri! Mikäs siellä? Hei, chiliä! Tän avulla saadaan tehtyä varmasti lisää noita äskeisiä juomia. Okei, hoidetaan toi muilla keinoilla. Esimerkiksi sinä, rakas, tärkeä ystäväni. Just näin. Mutta tää vaikuttaa sellaiselta, että tää voi olla myös overall aika hyödyllinen. Se maksaa 2 kolmiota. Ja saatiin samalla myös hammasmessiin. Hyvä homma. Sitten katsotaan. Okei, täällä on todella hidasta kulkea. Siellä olisi sydän. Voidaanko me päästä sinne vielä? Mä luulen, että voidaan. Meidän täytyy tonne ylös kiivetä. Otetaan tramppa sinne. Näin. Okei. Elikkä noi uppoaa täällä. Elikkä pitääkö meidän tehdä vaan mahdollisimman nopeaa tähän esimerkiksi sängyistä sellaiset perinteiset portaat? Ehkä niinku näin. Se oli oikea ratkaisu. Tai ainakin yksi oikeista ratkaisuista. Elikkä meidän täytyy pomppia täällä, niin me päästään nopeampaan. Ja täällä ei näitä olevan nyt äkkiseltään mitään muuta. Ja teihin kaloihin me ollaan tehty jo ihan tarpeeksi tuttavuutta. Tuota ylhäältäkin olisi päässyt. Mutta me saatiin tehtyä jo omalla tyylillämme. Ja täällä taistellaan. Nyt me voitaisiin yrittää noita porsaita. Taistelepas kaltaisesi kanssa. Oi, kattokaa, ne on muuten oikeasti aika hyviä. Herran tähän. Antakaa mennä vaan. Hyvä. Sitten äijät, täällä olisi vielä yksi kaveri. Tuuks sä niinku alas jossain kohtaa? Se tulee alas. Mä voin kans liittyä taisteluun heittämällä sitä laatikolla. Nice! Yhteistuumin. Sillä oli erilainen ase. Sillä oli bumerangi. Okei. Tossa on muuten ovi vasen ylhäällä. Mennään kans sinne.
otetaan tuosta Monster Fang ensin ja sitten mennään tän. Katsotaan mitä täältä löytyy. Sehän on chiliä. 7 Born Peppers. Ai että mä malta ottaa, että päästään tuolla tekemään smoothieita. Sitten katsotaan mitä täältä löytyy. Toistaiseksi ei näin mitään. Ahaa, täällä on jotain hämppiksiä. Okei, ja sinne. Suden suuhun vaan. You learned the beetle echo. This small monster isn't very strong, but can overwhelm the unwary in great numbers. Okei. Okay. Niin noista tosiaan lukee noi tekstit, jos niitä vaan lukisi tarkemmin. Hei, kattokaa tätä. Me saadaan myös otettua tällainen 1000 tunkio. Ja täältä varmaan spawnaa sit loputtomasti noita 1000 hämppäreitä taistelemaan. Kivaa. Katsotaan, mitä täällä löytyy. Ampet, päästään ylös. Sieltä löytyy, oh, ihanaa. Please sano, että enemmän kuin yksi. Hyvä. Sitten lähdetään taas, katsotaan, että... Häh? The Flying Tile? Missä on Flying Tile? Ai tuolla. Missä ikinä se nyt sitten onkaan? Täällä on hiekkamyrsky tällä hetkellä, niin se on kovin vaikea löytää. Okei, mutta meillä on siis ilmeisesti tarkka kohde nyt tohon Flying Tileen. Mikäs tää on? Haa? Okei, mutta tää on hyvä tieto. Ei kun niissä oli vaan se Oasis. Aivan, ei mitään. The torches in here have all gone out. What am I going to do? En mä tiedä. Onko siellä hauta-arkku? With the rift in here, I can't get near the grave, so I can't light the torches. And without them lit, our ancestors won't be able to rest peacefully. Onko tää nyt sellainen mesta, minne me ei vielä voida päästä? Täällä on tää kivi. Oliks täällä... Aa, täällä oli ainakin joku huone. Ja jotain myyriä. Käykääpä kumauttamassa niitä kalloon. Joo, taistelkaa, rippaasti. Tällaista omaa whack-a-molea. Itse kun te meette niin kauas, venakkaa sinä reijällä. Pitääkö mun muuttua linkiksi ja näyttää, miten homma hoituu? Noni, nyt minä näitä. Näin, kun ei teistä ollut siihen. Oh, sinne reikään voi näköjään tippua. Ja saatiin myyrä. Luetaanpa tästä, onko... This monster digs holes in soft earth. Sometimes these holes can be entrances to hard to reach places. Aaaa! Hyvin mielenkiintoista. Okei, no oletan, että täällä saattaa nyt olla jotain, missä sitä hyödynnetään. Jep, meidän pitää tästä hiekasta läpi vetää. Okei, no otetaanpas käyttöön. Se vitsi, tää on oikeesti hyvä peli. Tää on tosi kiva peli. Ja tähän tuli reikä. Just näin. Oi oi oi, tosta kun ois menty, niin oltais päästy aarearkulle. Tää on sellainen paikka, minne meidän pitää vielä uudestaan tulla. Pystytkö sä tuhota noita? Ei kovin hyvältä näytä. Sulla on tollaset armorit, niin sä varmaan kykenet tuohonkin. Totta kai se kykenee siihen. Oho, sori. Okei, elikkä nyt me tiedetään, mistä kohtaa meidän pitäisi tippua, että päästään sinne. Oho? Jälleen kerran erilainen ruukku. Gerudopod. Erilaisia ruukkuja, mutta mitä hyötyä niistä? Ai niin, totta. Sieltä voi tulla mitä tahansa, kun me rikotaan se. Siinä on ollut sydän, mutta se meni nyt ulottumattomiin. Joo, kyllä me mennään takaisin vielä tonne. Nyt me tiedetään, missä se aarearkku on. Sehän on. Jälleen kerran tää pyörähti tolle. Tästä alas. Nois. Ja aarearkusta löytyy... Kultainen muna. Can be used to recover hearts, but is more effective when mixed into a drink. Ahaa! Eli jälleen kerran saatiin raaka-aine siihen
smoothie-bisnekseen. Pitsit. Siis tää on oikeesti tosi kiva peli. Mä toistan nyt itteeni, mutta tää on ihan hirmuisen viehättävä peli. Tähän me päästiin tänne. Hei, me voidaan sytyttää sun puolesta tää. Sen takia siihen oli laitettu tää tuliäijä. Jos me ei oltais aiemmin opittu sitä, niin täällä me oltais viimeistään saatu se. Oi anteeksi, nyt me ollaan tulessa. Kuollaanko me tähän? Ei mielellään. Rest in peace, brave warriors. Noni, tuli on sytytetty. Ja täällä ei mitään muuta nyt ollut. Pitääkö meidän lähteä sitten takaisin tikkailla? Vähän vaikuttaa, kyllä. Mennään sille vielä juttelemaan. Ja sitten myyrämies. Joo, tää olikin mielenkiintoinen ability. Pitää muistaa tätä myyrää hyödyntää siellä täällä. Tälle voi olla montakin paikkaa, missä sitä voi hyödyntää ja paljastaa jotain viehättäviä salaisuuksia. Sitten mennään tänne ja nyt jutellaan sille. Katsotaan, onko se ilahtunut tästä. Eikö? Okei. No ehkä mä oletan, että vasta siinä vaiheessa, kun Rifti on mennyt pois, niin me saadaan hoidettua tää, koska noi ehtii näköjään sammua. Mun mielestä sänkyportaata ei saa tehtyä tohon Riftin päälle. Mä voidaan kokeilla vaikka tästä. Jep. Mutta! Musta tuntuu, että oho! Että me ollaan turvallisemmassa paikassa, kun me otetaan tässä sisällä. Sillä tää video on tässä. Kiitoksia jälleen kerran, että liitytte mun kanssa tähän Zelda-seikkailuun. Todella mukava peli. Oliko tää kolmas vai neljäs osa jo? Erittäin mielellään mä haluan vielä lisää pelata tätä, joten toivottavasti olette jälleen kerran siellä messissä. Tässä on niin paljon mielenkiintoisia, kivoja juttuja, pikkusia yksinkertaisia putsleja ja oma luovuus laitetaan valloilleen, kun annetaan näitä erilaisia palasia. Olen tykännyt tähän asti yllättävänkin paljon tässä. Vaikka mä oon vierestä katsonut tätä välillä, mä oon ollut silleen, että onko joskus noista putsleista vähän liian yksinkertaisia, niin nyt kun tätä itse pelaa, niin tää on itse tosi hauskaa. Mutta eipä siinä, palataan ensi videossa. Olkaa jälleen kerran siellä. Moi.